No mutta morjesta vaan katsojat, kiva että olette tullut taas katsomaan mun pärstää semmoset 10 minuuttia putkeen. Tai no, kyllä tässä välissä tulee kaikenlaisia kuvituskuvia ja videopätkiä, ettei tarvitse pelkästään mun pärstää katsoa. Mut joo, taas kerran ollaan Roni Buck Shown parissa, joten eiköhän mennä saman tien ensimmäisen uutisen pariin, jonka itse asiassa yksi teistä ehdotti mulle. Kiitos siitä erittäin paljon, taas kerran mun ei tarvinnut tehdä itse yhtään mitään. Yes! Nimittäin ensimmäisenä uutisena puhutaan siitä, että Titanic-laivasta ollaan tekemässä kopio nimeltä, yllättäen, Titanic 2, jonka on siis tarkoitus olla mahdollisimman tarkka kopio siitä alkuperäisestä Titanic-laivasta, joka upposi vuonna, en muista, 15. huhtikuuta 1912 kello 23.40-02.20. Joo, muistin ulkoa, en missään nimessä kattonut Wikipediasta. Tämä alkuperäinen Titanic-laiva upposi sen ensimmäisellä reissulla Southamptonista New Yorkiin ja 1517 ihmistä menetti henkensä, kun se laiva upposi. Niin, ja tämän laivan tarina on myös todella tunnettu sen takia, että siitä tehtiin leffa nimeltä Titanic, minkä on varmaan kaikki teistä nähnyt. Mä en ole jonkun takia vieläkään nähnyt sitä. Varmaan sen takia, että Tattis ei halua katsoa sitä mun kanssa, niin en mä nyt viitti yksin katsoa Titanicia. Enkä mä kyllä viitti pyytää ketään mun kaveriakaan tänne kylään katsoa mukaan kahdestaan Titanicia. Se voisi olla vähän outo pyyntö. Kuitenkin tää leffa, mistä mä puhuin, on aikamoinen hitti, nimittäin se on toisiksi eniten tienannein leffa kaikista leffoista koskaan, ja se julkaistiin vuonna 1997, eli siis noin vanhaksi leffaksi aikamoinen suoritus. No kuitenkin palataan sitten takas alkuperäiseen aiheeseen, eli siis mikä ihmeen Titanic 2 -laiva? Milloin se lähtee, minkälainen se oikein on? Mä kerron teille. Tämän laivan ensimmäinen reissu on tarkoitus tapahtua 2022, sen piti alun perin tapahtua 2015, mutta sitten tuli jotain taloudellisia ongelmia sille yritykselle, joka on tekemässä tätä laivaa. Ja sanotaanko näin, että tämä ei ole kyllä ollut mikään halvin projekti tehdä tätä laivaa, nimittäin tähän mennessä ton laivan tekeminen on maksanut $500 miljoonaa. Toki kun miettii, niin laivat ei ole kyllä muutenkaan varmaan mitenkään hirveän halpoja, mutta kuulostaa ainakin mun tubettajan korvaan aika kalliilta projektilta. Niin kuin mä sanoin aikaisemmin, tämän tulevan laivan on tarkoitus olla mahdollisimman samanlainen kuin se alkuperäinen, mutta yksi pieni muutos ollaan tekemässä, nimittäin pelastusveneiden määrä. Siis mä luin, että siinä alkuperäisessä laivassa oli puolet vähemmän pelastusvenepaikkoja kuin niitä matkustajia oli. Okei, meillä on 2400 matkustajaa, kuinkahan monta pelastuspaikkaa me oikein tarvitaan? No ehkä puolet siitä on ihan tarpeeksi, eiks oki? No mut, mitä niitten loppujen pitäisi sitten oikein tehdä? Uida jonnekin rantaa vai? Keskeltä merta? No mut joo, tässä uudessa versiossa kuitenkin pitäisi olla enemmän pelastuspaikkoja. Tähän väliin tämmönen nippelitieto, nimittäin suomalaisiakin on ollut tekemässä tätä laivaa, kuten Markku Kanerva, jolla on harvinaisen tyylikkäät viikset. Mä niin kasvatan tommoset sit, kun mä oon vanha. Sitten kysymys kuuluukin, että uskaltaisitko sä mennä tuohon kakkosversioon kyytiin, etenkin ensimmäiselle reissulle. Tämän tulevan laivan ensimmäinen reitti tulee siis olemaan semmoinen, että se menee ensin Dubaista Southamptoniin ja siitä sitten New Yorkiin. Eli siis tämä jälkimmäinen osa tätä reissua tulee olemaan se alkuperäinen reitti. Mä kyllä väitän, että jos mulle tulisi mahdollisuus mennä tällä uudella Titanicilla toi reissu, niin todellakin menisin pelkästään sen takia, että siitä tulisi niin hyvää vlogia. Miettikää nyt sitä videon nimeä. Matkustan Titanicilla Atlantin yli. Tähti eikä ees clickbait. Tähti. Niinku pakko klikkaa. Jos jotain on pakko klikkaa, niin tota. Etenkin vielä, jos se uusi laiva uppoisi, niin sit sais toisen videon, että upposin Titanicissa. My day. Tai jotain. Toikin kuulostaa sinänsä aika hyvältä. No joo. Tässä vaiheessa kuitenkaan lippujen hintaa ei olla vielä julkaistu, eli siis kukaan ei tiedä, että paljon tämmönen reissu maksaa. Ja mulla on pieni semmonen veikkaus, että se tulee olemaan aika kallista, koska tää reissu kestää 2 viikkoa ja siellä on yli 900 ihmistä töissä siellä laivalla. Joten mä veikkaan, että se tulee maksamaan ainakin enemmän kuin paikallinen bussilippu. No mutta, onneksi tämän laivan kohdalla ei tarvi pelkää yhtä paljon, että se törmäisi johonkin jäävuoreen, koska ilmastonmuutos on poistanut kaikki ne sieltä mereltä. Kerrankin joku ees hyötyy ilmastonmuutoksesta. Tai no itse asiassa ilmastonmuutoksen takia tällä vanhalla reitillä on enemmän jäävuoria. Että ei se ole tässäkään tilanteessa näin hyvä juttu. He. Sitten mennään seuraavaan uutiseen, joka on aikamoinen jymy-uutinen, nimittäin kaikkien rakastama peli nimeltä Fortnite on haastettu oikeuteen. Se peli, mistä tehdään semmos tämmöstä tanssia. Ei saa tanssia, nimittäin Fortnite on nimenomaan haastettu oikeuteen sen pelin sisällä esiintyvästä tanssista.
Tämmöisen yhdysvaltalaisen hip-hop-artistin nimeltä 2 Millin mukaan hänen keksimä tanssiliikkeensä nimeltä Millie Rock on matkittu tähän Fortnite-peliin. Mä voin näyttää teille, että minkälainen se tanssi oikein on. Se on semmonen niinku kaapimistanssi, tämmönen. Sitten sen jalat menee jotenkin. No Fortniteissa kuitenkin tämän tanssiliikkeen nimi on Swipe It. Niinku swipe swipe, joo. Ai niin, mähän sanoin viime videossa, ettei kansi tanssia Fortnite-tansseja, koska ne on kringei, anteeks. Tää kyseinen tanssiliike ensimmäistä kertaa esiintyi tämän artistin biisissä nimeltä Millie Rock, eli siis tämän biisin nimi on sama kuin se tanssiliike. Tätä on katsottu 18 miljoonaa kertaa ja tässä kohtaa se kai tulee se tanssi. Tossako se nyt oli se tanssiliike? Häh? Se teki pari kertaa tälleen ja se laskettiin sitten. Okei. Katsotaan eteenpäin, jos tulisi myöhemmin. Okei, no toi näytti aika samalta. Et niinku 4 vuotta sitten tämmönen artisti nimeltä 2 Millie tanssi tolleen sen musiikkivideolla, niin omistaako tää tyyppi nyt sen tanssiliikkeen koko loppuelämän? Tää on niinku tää tilanne. Tästä ollaan itse asiassa aikaisemminkin puhuttu, nimittäin niinku tiedätte, Fortniteissa on lukuisia tansseja, mitkä ollaan otettu vaikka mistä. Esimerkiksi se Snoop Doggin tanssiliike. Mä en viitti laittaa sitä biisiä, koska lähtee mainokset. Sen niminen räppäri kuin Chance the Rapper myös twiittasi siitä, että hänen mielestään Fortnitein pitäisi ensinnäkin laittaa se alkuperäinen biisi sen tanssin taustalle ja toiseksi maksaa niille artisteille niistä tanssiliikkeistä, jolla ne kuitenkin tienaa aika paljon rahaa, siis Fortnite. Mutta voiko joku pieni tanssiliikekin nykyään olla tekijänoikeussisältöä? Se, että joku tanssii jollain tietyllä tavalla, niin omistaako se tyyppi sit sen tanssiliikkeen? Päättäkää itse, mitä ootte mieltä. Siis jos däbäämisestäkin tulee tekijänoikeussisältöä, niin mullahan lähtee 1/2 videoista pois. Kaikki ne mun lukuisat videot, missä mä oon däbännyt, ne vaan poistuis. Se varmaan itse asiassa olisi ihan hyvä juttu. Hetkinen, nyt mä keksin. Mun pitää vaan keksiä jotain omia tansseja ja sitten toivoa, että Fortnite jossain vaiheessa julkaisee ne tanssit niitten pelissä ja sit mä haastan ne vaan oikeuteen ja musta tulee rikas. Että tästä lähtien minä, Roni Buck, omistan tämmösen tanssiliikkeen. Tää on niinku hiihtotanssi. Fortnite! En mä kyllä loppujen lopuksi oikein tiedä, mitä mä oon mieltä tosta, koska jotkut tanssit on kyllä semmosia niinku se Snoop Doggin dance, että kaikki tietää, että se on siitä peräisin ja silloin mun mielestä Fortnite pitäisi maksaa Snoop Doggille, tai kuka sen tanssin nyt keksikää. Mutta missä vaiheessa tulee sitten se raja vastaan, että joku tanssi on tunnettu sen takia, että yksi tyyppi on tehnyt sitä? En mä tiedä. Kommentoikaa ihmeessä teidän ajatuksia tonne alas, siellä on semmonen kommenttikenttä, mihin pystyy kirjoittamaan ihan mitä tahansa. Paitsi negatiivisia asioita musta, ne mä poistan. Sitten vielä 3. uutiseen, joka on tämmönen loppukevennys jutska. Nimittäin tuossa viime lauantaina 8.12. vietettiin ympäri maailmaa tämmöstä Santacon päivää, etenkin New Yorkissa. Ja tää Santacon on tämmönen vuosittainen tapahtuma, missä ihmiset kerääntyy kasaan ja pukeutuu joulupukiksi. Eipä siinä oikeastaan mitään muuta ideaa oo. Mä tossa kävin erilaisia kuvia ja videoita läpi tähän liittyen ja mä törmäsin aika moneen mielenkiintoiseen joulupukkiasuun. Tossa edessä on joulupukki, jolla on six-pack. Se on varmaan vähän niinku ihmeperhe joulupukki. Okei. Okay. Sitten heti hänen vieressä on piru joulupukki. Miten nekin liittyy yhteen? No, kuitenkin vaikka tämä tapahtuma kuulostaa todella iloiselta ja mukavalta tapahtumalta, niin se on aika paljon saanut kritiikkiä etenkin sen takia, että monelle ihmiselle toi Santacon on semmonen päivä, että laitetaan joulupukkipuku päälle ja mennään vetää kännit kadulle. Ja siitä on tullut aikamoinen ongelma. SantaCon has gotten a bad rap over the years. In 2017, the NYPD handed out more than 150 summonses, mostly for drinking in public. Kattokaa nyt tätäkin kuvaa, kun kaksi tonttua tappelee keskenään keskellä katua. No mutta onneksi meillä täällä Suomessa tämmöstä perinnettä ei olla harrastettu ainakaan tietääkseni. Meillä asuu täällä se yksi ja ainoa oikea pukki. Me ei tarvita mitään ylimääräistä SantaCon tapahtumaa. Vai mitä ootte mieltä? Eiköhän me olla kuitenkin käyty kaikki uutiset tältä kertaa läpi. Painakaa tykkäystä, jos haluatte lisää uutisvideoita. Mun nimi on Roni, me nähdään seuraavassa videossa. Se on moi moi! Ups, anteeksi.